Mitä aine on? Voisin vastata lyhyesti, että aine on atomeja. Tässä jaksossa kerron teille kuitenkin aineen rakenteesta hieman tarkemmin. Kerron siitä, että kaikki aine koostuu pienen pienistä atomeista. Tiedämme, että atomeissa on vielä pienen pienen pieni ydin, joka koostuu muutamista hiukkasista. Ja sen atomiytimen ympärillä liikkuu vielä paljon paljon pienempiä hiukkasia, elektroneja. Kaiken lisäksi olemme hiukkaskokeilla saaneet selville, että atomiytimessä olevat pienen hiukkaset koostuvat edelleen pienemmistä hiukkasista. Niitä kutsumme kvarkeiksi. Nykyisin tiedetään aineen rakenteesta erittäin paljon. Tämä ymmärrys on kertynyt fysiikan ja kemian tutkimuksen avulla runsaan sadan vuoden aikana. Elektronit liikkuvat atomiytimen ympäri. Ne eivät kierrä ydintä täsmällisiä ratoja pitkin, kuten piirroskuvissa, vaan muodostavat ytimen ympärille elektronipilven. Elektronit ovat myös paljon pienempiä ytimeen verrattuna kuin kuvista saattaisi ajatella. Kaikki atomit ja alkuaineet ovat syntyneet avaruudessa maailmankaikkeuden kehittyessä. Nämä atomitason asiat ovat erittäin pieniä, kun taas maailmankaikkeuteen liittyvät asiat ja etäisyydet ovat erittäin suuria. Atomiytimessä olevien hiukkasten lukumäärästä riippuu, mistä alkuaineesta kulloinkin on kysymys. Ytimessä on kahdenlaisia hiukkasia. On protoneja ja neutroneja. Protonit ovat sähköisiä hiukkasia. Niillä on positiivinen sähkövaraus. Neutronit eivät ole sähköisiä, ne ovat sähkön suhteen neutraaleja, mutta ne vaikuttavat atomiytimen painoon. Elektronit ovat sähköisesti negatiivisia. Atomi ydintä kiertää yhtä monta elektronia kuin ytimessä on protoneja. Atomi ei ole normaalioloissa ulospäin sähköinen, sillä negatiiviset elektronit ja positiiviset protonit kumoavat toistensa sähkövaikutukset. Sitten oli vielä puhe niistä pienen pienen pienistä kvarkeista, joista ne ytimen protonit ja neutronit koostuvat. Mitä ne mahtavatkaan olla? Näitä kvarkkeja emme kuitenkaan voi koskaan nähdä vapaina erillisinä hiukkasina sillä ne ovat aina kolmen kvarkin ryhmissä. Ne ovat siitä erikoisia, että ne eivät pääse eroon toisistaan. Niitä pitää yhdessä hyvin vahva voima, jonka vaikutus ei kuitenkaan ulotu ytimen ulkopuolelle. Nykyisin tunnetaan kuusi erilaista kvarkkia, mutta tavallisen aineen protonit ja neutronit koostuvat ainoastaan kahden tyyppisistä kvarkeista. Niitä kutsutaan nimillä ylös- ja alas kvarkeiksi. Protonissa on kaksi ylöskvarkkia ja yksi alaskvarkki. Ja neutronissa puolestaan kaksi alaskvarkkia ja yksi ylöskvarkki. Vuosien saatossa alkuaineet ja niiden ominaisuudet ovat tulleet meille yhä tutummiksi. Ne on kyetty järjestämään systeemiin, jota kutsutaan alkuaineiden jaksolliseksi järjestelmäksi. Se on taulukko, jossa alkuaineet ovat järjestyksessä kevyemmästä raskaimpaan. Ihan niin kuin olette tottuneet järjestämään kirjaimet aakkosjärjestykseen tai numerot suuruusjärjestykseen, tässä kuvataan alkuaineiden ominaisuuksia ja siinä on erittäin paljon tietoa. Jaksollinen järjestelmä on yleismaailmallinen. Se tunnetaan kaikkialla samanlaisena. Alkuaineet on järjestetty taulukkoon siten, että pystyryveissä olevilla atomeilla on samantapaiset kemialliset ominaisuudet. Ne ovat seurausta ytimen ympärillä olevien elektronien järjestäytymisestä, joka puolestaan vaikuttaa siihen, miten herkästi atomit tarttuvat toisiin atomeihin. Oikeanpuolimmaisimman pystyrivin alkuaineet ovat esimerkiksi kaikki kaasuja. Vaakariveillä alkuaineet ovat puolestaan vasemmalta oikealle painonsa eli järjestyslukunsa mukaisessa järjestyksessä. Ylimpänä vasemmalla on vety, jonka ytimessä on yksi protoni, joten se järjestysluku on yksi. Ja ylimpänä oikealla on alkuaine nimeltään helium. Sen ytimessä on kaksi protonia ja heliumin järjestysluku on kaksi. Luonnossa esiintyy 92 erilaista alkuainetta. Kaikkein kevyin alkuaine on siis nimeltään vety. Tavallisessa vetyytimessä on yksi hiukkanen, yksi protoni ja sen ympärillä liikkuu yksi elektroni. Vetyä merkitään useimmiten isolla H-kirjaimella, joka tulee sen englanninkielisen nimen Hydrogen alkukirjaimesta H. Tarkastellaan seuraavaksi veden atomirakennetta. Happi, jota he hengitämme, on hieman painavampaa kuin vety. Happiatomin ytimessä on kahdeksan protonia ja kahdeksan neutronia. Happiatomen ytimen ympärillä pyörii kahdeksan elektronia. Ja hapen järjestysluku on kahdeksan. Sen tunnus on iso O-kirjain. Sekin tulee hapen englanninkielisen nimen oxygen alkukirjaimesta O. Vesi koostuu vety- ja happiatomeista kun meillä on kaksi vetyatomia ja yksi happiatomi, ne tarttuvat toisiinsa ja syntyy yksi vesimolekyyli. Sitä merkitään tunnuksella H2O. Molekyyleiksi nimitetään useamman atomin ryhmiä. Vesi on siitä mukava vety- ja happiatomeista koostuva meille tuttu aine, että tunnemme myös sen kolme eri olomuotoa. Huoneenlämmössä se on meille tuttua vettä, jota juomme. Siis huoneenlämmössä vesi H2O on nestettä. Entä jos on pakkasta, millaisessa muodossa vesi silloin on? No vesi on kiinteä ja sanomme, että se on jäätä. Kun lämpötila on alle nolla celsiusastetta, vesi jäätyy. Entä se veden kolmas olomuoto, se on kaasua eli vesihöyryä. Kun keitämme vettä, osa siitä muuttuu vesihöyryksi heti, kun vesi alkaa kiehua. Silloin sen lämpötila on 100 astetta selsiusta. Kaikissa näissä kolmessa olomuodossa, jäässä, nestemäisessä vedessä ja vesihöyryssä, vesi koostuu kahdesta vetyatomista ja yhdestä happiatomista. Eli voimme kirjoittaa sen tunnuksen aina muodossa H2O. Se, mitä haluaisin, että sinulle jäisi mieleen tästä lyhyestä aineen rakenteen kertomuksesta, on, että kaikki aineet koostuvat atomeista. Atomeilla on pienen pieni ydin ja sitä ydintä ympäröivät vielä paljon, paljon pienemmät elektronit. Alkuaineet tunnetaan hyvin, ja ne voidaan järjestää ominaisuuksiensa perusteella jaksolliseen järjestelmään. Atomit yhtyvät toisten alkuaineiden atomeihin, ja näin saadaan uusia yhdisteitä.